Eli mä oon Beckmanin Mari ja 47-vuotias. Aktiivisesti oon treenannut vähintään se 20 vuotta, mutta sitä ennenkin oon jumpannut, eli koko ikäni. Ja tosiaan mulla on jo 4 lastenlasta, eli mä oon tämmönen vanha mummeli, mutta rakastan treenaamista yli kaiken. Et sen takia me tässä tiimissä kaikki ollaan, kun meillä on se yhteinen rakas harrastus. Ja kisalavalle lähdin vasta ekan kerran vuosi sitten. Menin kyllä tuossa IFBn puolelta, olin siellä mastereissa 4-5 ja 7 oli ensimmäinen tai mulle se ensimmäinen kerta, mihin mä pääsin. Sitten mä olin viime vuonna siellä lokakuussa teidän mukana Albaniassa Vappan kisoissa ja siellä tuli sitten siellä Seipissä -165, niin se toinen sija, mikä oli ihan ok. Tai hyvähän se tietenkin mulle on. Ja nyt katsotaan mihin rahkeet riittää. Dieetti ei nyt ole ihan niin kuin pysynyt, kun tässä on ollut elämässä kaiken näköistä muutakin, mutta salille joka päivä raahaudutaan ja sitä hommaa rakastetaan ja sitä tullaan tekemään varmaan niin kauan, kun tossu menee toiseen eteen. Treenaan sanotaan, että päivittäin. Joskus tulee vaan ehkä viikossa se kerran lepopäivä, mutta sitten joskus annan itselleni silleen, että en pelkästään aerobisen, että antaa ne lihakset sitten muuten olla. Että kun mulla on vähän se huono puoli, kun mä rakastan myös sitä aerobista puolta tehdä, kun mä oon joskus vetänyt sisäpyöräilytunteja ja tällaista, niin se on myös niin lähellä mun sydäntä, että sitä pitäisi tietenkin vähän pystyä vähentämään sitä aerobista, että sais ne pienetkin lihakset siellä sitten säilyttää. Eli mun vahvuudet vois sanoa tästä treenaamisesta on varmaan se mun sitkeys, että se on semmonen, että se tulee mun sisältä, että mä pääsen sinne treenaan ja se ei ole mulle semmonen pakkopulla, vaan päinvastoin mun täytyisi tehdä töitä, että pidä se välipäivä, että mä rakastan niin paljon oikeasti sitä treenaamista. Ja heikkous, jos ajatellaan ihan tätä kehonrakennusta tai kehon muokkausta, niin mulla on pienet jalat ja ehkä pitäisi siinä dietissä pysyä paremmin, olla siinä ehkä tarkempi, että se on se mun heikkous. Ja sanotaan, että lähitulevaisuudena ehkä mun suunnitelmissa on, että katsotaan nyt nämä kisat ja sitten katsotaan, että hillaako vähän sen antaa vähän sitä syömäpuolta enemmän ja muokataanko sitten, että jos vielä saisi sitä lihasta muokattua, niin sitten katsoisi loppuvuonna, että mitä on sitten tulossa.